Nyt kuule Juha, sinun suuri päivä on tullut tänne. Mitä? Suuri päiväsi suuri on suuri päivä mulle. Tässä on Martta Anna-Liisa Tikkanen, Juha Mäntykenttä. Tervetuloa meidän Marttojen, Lapin Marttojen salaiseen maailmaan. Ja ui, siellä on pannari taikina sulla, niin mitä sillä oikein on sisällä? Tässä on litra maitoa. Joo. Neljä kananmunaa. Semmoinen teelusikka suolaa. Ja puoli litraa vehnäjauhoa. Joo. Joo. Ihan peruspannari. Peruspannari taikina. Ja sitten meillä on pekonipannari. Eli tänäänkö se on se suuri päivä, kun saadaan pekonipannaria? Jota minä kuulin joka viime vuonna 2017 joka pippurimyllyn alussa, että se pekonipannari. Pekonipannari pitäisi saada meille tehtyä. Meillä tulee se. Kyllä. Ja, eli pannari taikina on tuolla noin jauhot on sillä niin kuin ässehtimässä. Puolisen tuntia pitää, että se jauho imee itseensä kampetta. Eli nyt etit sillä työvälineen tiukkaan tahtiin. Martta Anna-Liisa Tikkanen sieltä etsii monenmoista työvälinettä. Nythän menee tuonne noin. Martta Anna-Liisa Tikkanen tulee sieltä. Haarukka oli vähän häveksyksissä. No niin kuin tuossa oli taikinaa. Kyllä. Annetaanpa tämä vähän tässä ottaa. Eli pekoni pannulle. Ja mitäs sulla on muuta täällä? Onko aurinkokuumeltu tomaatti tuossa? On, noin. Pilkottu. Ja sitten purjovarsia. Ja sitten tulee mausteeksi, niin tulee No sitten hässäkät on täällä. Itsekin oikein. Tiniamit ja paprikat on. Kyllä. Ja savupaprika nimenomaan. Savupaprika? Mm. Mausteena? Kyllä. Semmoinen kikkomauste on olemassa. Kyllä ja erittäin hyvä sellainen. Ai joo. No maistellaanpa sitä, jos se on niin hyvä. No tosi, se oikein, ne on nyt favorit mauste. Siellä otetaan tätä avupuuroakin vai? Meleken, meleken. Pikkusen. Nyt tässä on, tässä on jotenkin semmoinen, mulla tulee nuotiomieli. Tulee joo. Ei tule. Tämmönen espanjalainen ja meksikolainen nuotio, niin aivan tulee mielessä. Joo, on. Maku on niinku tavallinen paprikamaassa, mutta siinä pikkusen on tuosta kulumaa sitten olemassa on. Myöskin. Eli kun ostamme tämän pekonipannarin, Martta Anna-Liisa Tikkanen, niin homma menee silviisiin. Tehdään tuo taikina valmiiksi, puoli tuntia antaa sen jauhon sillä turvata. Joo. Ja sitten ruskistamme pekonit. Kuumalla pannulla. Pannulla. Sitten Juha pani tähän. Mitä sä teit tähän oikein? Paperin päälle ylimääräiset rastat nappaa. Elää missään tapauksessa, sitä ei saa mennä tekemään, ne pitää tuohon taikinaan saada ne maut. Nyt kielen sinua, unohtakaa tuo nui. Tätä ei tehdä, ei imetytä sitä ylimääräistä rasvaa missään tapauksessa. Ei tehdä, ei kyllä. Nyt. Hyvä, ja, eli, ja sitten laitetaan, hei, seuraava työvaihe on, eli pistämmekö me tuon taikinan tuonne? Ei. Ei? No tehdään nyt niinkö... Itse toimittaja haluaa. Minä olisin kyllä vähän tuota, mutta... Ei missään tapauksessa imetetä mitään ylimääräistä. Se on niinku väärä työvaihe on siinä. No itse asiassa siinä saattaa olla jopa oikeassa, että kun monesti ihan painaa pannaritaikinaan vähän, mutta kun... No. Tästä ei muuten tullutkaan niin paljon kuin minä kuvittelin. Ei, tuossa on rasvaa juuri ollenkaan. Siihen pitää lisätä rasvaa. Ei, kuule. Nyt me tämä on ihan... Nyt mä sammutan tämän. Mutta yhdistelläänkö me nämä niinku keskenään nyt? Joo. Seuraavaksi. Eli... Elä vielä, kato kun... Eikö? Täällä on näin. Meillä on siinä häätää liikaa. Kesää. Kyllä. No mutta, siis me laitamme tämän pannukakkutaikinan tuonne irtopohjavuokaan voideltuun. Ei ole irto, ihan normaali vuoka. Vuotovuoka, normaali vuokaan. Tästähän tulee normaali. Sekoitetaanko ne keskelle ja me laitetaanko nämä sitten tuohon päälle sitten? Eikö me panen tänne sitten tänne taikinan? Taikinan joukkoon laitetaan kaikki. No niin. Eli taikinan joukko on nämä... Kaikki, ja sitten kaadetaan ne tuonne vuokaan, ja sitten vuoka uuniin. Ja mennään, hei, jätetään se siihen. Marttojen taikamaailmassa meillä on, niin täällä jo valaamis. Oi, katso, kato kuuma. Siis uskomattoman. Ykon, miten se on nuo räjähtänyt? Heidän pannareit ollaan niin paukahan nuo korkeaksi. Laitan näin alakuvesta räjähtelee. Oho, mutta vielä on uuden vuoden pappia. Onpa kyllä kerta kaikkiaan. Niin. Ei vaan hieno. Siis noin mahtavan näköinen se tulee sitten, kun se laittaa. Siis yhdistää vaan nuo raaka-aineet, pistää tuohon vuokaan. Tämä on samanlainen vuoka meillä nyt. Ja tämmönen valtava räjähdys on tapahtunut siitä. Hei, leikataan, se on kuuma. Leikataan se. Ai sulla, kun sä oot niin kiireinen. No meillähän täytyy saada tähän tätä kampetta. Miten jolle niin? Mutta tuota. Tuossa olisi varmaan saantterä reitti kuin kaikista vaan. Silläkö se on hyvä? Aikamoista touhua. Martta Anna-Liisa Tikkanen täällä näin touhulla tiukkaan tahtiin. Ja siinä on meillä pannari pamahtanut tuohon noin. Eihän sulla ole puukotkaan ja pensselit, että täällä on 100 erilaista puukkoa, niin koita nyt joku valita siitä. Kato, lomilla on. Kymmeniä erilaisia, mistä valita ne. Nyt on sopivan mittainen palanen näyttäisi tulevan niin kuin mulle. Minä otan tämän viipaleen. Minä otan tämän näin. No jos minä kuitenkaan sulle noin paljon. Tuo viipale mulle. Ai se, kun rupesit pienentämään näitä viipaleita. Joo. No minä otan tämän viipaleen sitten. Jos
Vieläkö ihan niitä pieniä? Eihän nyt kovin paljon pieniä. Tämä on tämmönen nättislaisi. Pitikin sulle se puukko antaa, olisi sitä suoraan saanut syvänne. Katsoppa, kun ottanut vähän kiinni tuli, mutta kyllä me se saadaan. Tämä on nyt niin kuuma, että tuota... Pienet, on pienet maistiaiset nyt siitä nyt pystyy ihan hyvin, ihan sellainen pieni. Huomainen esimerkiksi tuo on hyvän kokoinen pieni maistiainen tuossa, no. No. Nyt pitäisi kuulee lautanen löytää. Muista, että se missä meillä on kaapu. Mikä on ottanut valmiiksi tänne näin? Ei ole sulle. Marttojen keittiöstä lähdetään. Tähdään suuntaan. Tänne pieni, nätti maistaa lautanen. Hän etsii sieltä lautasta nyt tuohon. No. No. Montako lautasta on sitä kaivamassa? Okei, koko kaapin sisältä. Otamme vähän lusikkaa tossa ja otamme siis... Olisiko haarukka kuitenkin se parempi? Aha. Niin. Voi nyt Juha, siihen pääset tähän. Jotain se on toivonut. Ja sieltä testiin. Pannari. Pekonipannari. Ja kuuma. On poppa. Hui. On se lämmin. Hyvin tulee pannarin maku. Yllättävän ilmava on tää pannari, niinku kuvassa näkyy pekoni ja se sinun savu paprikasi tulee sieltä mukavasti kyllä esiin. Nyt näin, kun eletään laihdutuskuurien kultaisilta aikaa, niin mikä sen parempi kuin Marttojen pekonipannari juuri tähän laihdutuskauden alkuun niin nautittavaksi. Tähän käy oikein hyvin, jos joululta jäänyt sitä kinkkua jonkun verran sen kaapin reunoille. Sitten esimerkiksi siihen pekonin kaveriksi lisää. Esimerkiksi 5 kiloa tuohon päälle kinkkua, niin todella hyvä. Muistakaa tilata meidän YouTubessa Lapin Marat ja Mäntykenttä nimellä. Me oltiin Marta Anneliisa Tikkanen ja Juho Mäntykenttä. Hyvää vuoden alkua. Samoin minultakin.